Tadam! Raapari jakso 358. Mustaa valoa synkkyyteen. Tällainenko jakso meillä on? No kerrankin olisi kiva tarjota semmoista oikein mustaa magiaa Niin. meidän kuulijoille. Joo. Kaikki on ollut liian happy tähän mennessä, niin mitäs jos oikein niin ammennetaan sieltä kellarista, pimeydestä jotain, semmoista vähän niin kuin erilaista tavaraa. Joo, totta. Viime viikonlopun Hesarin artikkeli oli otsikoitu sillä tavalla, että pelkokerroin meni överiksi. Ja siitä inspiroituneena niin me sitten pistetään kahta pahemmin niin kuin mustaa magiaa eetteriin. Mutta eli se oli tosi positiivinen jakso. Mennään siihen kohta tarkemmin, joo. Mutta idea on se, että nyt me opponoidaan tätä. Joo. Eli me kaivetaan nyt oikeastaan ihan päinvastainen asetelma tähän ja ollaan ihan eri mieltä kuin se artikkeli. No ollaan joo, ja ehkä tässä jaksossa sitten käy niinku paremmin niinku ilmi, että miksi me ollaan huolissaan niinku Suomen talouden tilasta, kun erinäiset ekonomistit, sun muut tietäjät, asiantuntijat, joita oli kvootattu tässä Hesarin pelkokerroin meni överiksi -artikkelissa, on sitä mieltä, että eihän tässä ole huolen häivää. No ei. Joo, katsotaan mihin me päästään, mutta ennen kuin me nyt päästään niin pitkälle, että me päästään opponoimaan, niin katsotaan iso kuva. Juu. Talouden iso kuva. Kyllä. Siellä on 3 tämmöistä isoa stakeholderia, ketä me käydään tässä läpi, niin yksityishenkilöt. Otetaan nyt nämä ekaksi käsittely yksityishenkilöt. Joo. Eli siellä on varallisuus, heidän tulotasonsa ja työllisyystilanne. Joo. Ja varallisuudesta. Suurin osa suomalaisten varallisuudesta on kiinni asunnoissa. Kyllä, edelleen valitettavasti. Ja nyt jos katsoo peilaa vaikka parin viime vuoden takaisin tilanteeseen, niin nyt ollaan varmasti tultu jonkin verran alaspäin. Kyllä. Se, onko tämä tiputus pysähtynyt, sitä en osaa vielä sanoa, mutta alaspäin on menty. Joo, ja sinänsä niin kun näissä asunnoissaan asutaan, niin se ei niin kuin siinä arjessa niin paljon merkkaa, mutta niin kuin varallisuuden aste on laskenut. Ja sitten se on laskenut myös sitä kautta, että kun korot tässä viimeisen parin vuoden aikana nousi niin kuin 0–4–5, niin se on sitten annuiteettilainoissakaan, niin siitä ei ole välttämättä huomannut, mutta on ollut myöskin sellaisia lainoja, missä se korkotason nousu on lyönyt niin pahasti läpi, että on joutunut niin kuin maksaa suurempaa kuukausittaista lainanhoitomaksua. Niin ja se harmittaa, kun sä oot aina luullut, että se menee vaan ylöspäin, niin, vaikka se on paperilla se tappio, mikä siinä tällä hetkellä on, niin kyllähän se nyt kismittää. Mutta sitten hei, tulot, totta kai tulo ihan vaan se, että mitä sulle jää käteen, niin se on pikkuhiljaa hivuttautunut tässä ylöspäin. Ei mennä nyt tähän inflaatiojuttuun, mutta siis jos nyt puhutaan vaan niin kuin tuloista, että mikä on palkka ja mitä siitä jää käteen, niin pikkusen mennyt ylöspäin. No, voidaan todeta yhdellä lausella, että niin kuin viimeisen 2 vuoden aikana niin suomalaisten ostovoimasta lähti 8% tuhkana tuuleen inflaation ansiosta. Nyt tätä puhuessa niin ostovoima on tulossa takaisin. Ensimmäistä kertaa niin suomalaisten palkkakehitys on ollut nopeampaa kuin inflaatio sitten tämän inflaatiohypyn. Joo. Se on niin kuin hyvä juttu sinänsä, että ostovoima on tulossa takaisin. On. Yes. No sitten työllisyys. Ja se on hyvä, että vaikka tässä kaikki muut on nyt vähän hidastunut, niin semmoista, jos nyt otetaan muutama tämmöinen ongelmasektori, vaikka rakentaminen pois tästä kuvioista, niin ei ole pitää iso irtisanomisaaltoa, lomautusaaltoa. Eli voidaan sanoa, että työllisyys, ne ketkä haluaa käydä töissä, kyllä, niiden kesken ihan hyvällä tasolla. Niin, just näin. Hyvä, kun sä muotoilit sen noin, koska me ollaan viime aikana saatu lukea artikkelin perään siitä, että miten maketa se on, kun niin toteaa vaan, että ei jaksa käydä duunissa, niin mähän elän sitten tuilla. No, ja sitten vielä kaiken lisäksi pidetään tyhminä kaikki niitä, jotka käy duunissa. Ja tavallaan sekin, että varastaminenkin on ihan ok, koska hallitus. Että onhan tämä niinku... No meitä on jo moneen junaan. Meitä on moneen junaan. Junat saattaa mennä eri suuntiin. Joo, ja ne saattaa mennä eri suuntiin. Tai jopa ne pysähtyy eri asemilla. Juu. Ja juni- ja raideleveyskin voi olla vähän eri. Ne välttämättä edes kulje samalla kiskoilla. Juuri näin. Et sinänsä voi olla, että sen fysikaalinen todellisuuskin on eri dimensiossa, mutta vähän ehkä ihmetyttää, mikä ihme perinteiselle medialle on tullut, kun tällaisia niin kuin
outliereita sit kuitenkin pitää nostaa niin isosti esille, mutta ei mennä siihen. Okei, se on kuitenkin sama, että samassa ajassa nämä asiat tapahtuu. Joo. Sinne mitä ero. No sitten jos katsotaan vaikka yritysten näkövinkkelistä, no silloin kun yritys on pörssissä, pörssikurssi on aika hyvä indikaattori, mitä sille yritykselle kuuluu. Joo. Totta kai osa yrityksistä kotimarkkinoilla pelkästään, osa sitten globaalisti, että siihen vaikuttaa monta muutakin asiaa. Mutta jos nyt katsotaan vaikka, että pari viime vuotta tässä, niin suomalaiset yritykset, niin ei sieltä montaa semmoista niin highlightia löydy. No ei. Profareita on tullut pitkin koko viime vuotta perinteisillä sektoreilla. Nokia on profaroinut monta kertaa. Ja siis ei ole tullut posareita, vaan profareita, eli siis tulosvaroituksia ja aina vaan alaspäin, eli että ei päästä tavoitteeseen tyyppisiä. Ja semmoiset kasvun aihiot niistä yrityksistä, niin ihan hirveästi nyt ei tule mieleen, että investoitaisiin ja lähdettäisiin uusille toimialoille. Enemmänkin se, että nyt oikeasti tullaan häntä koipien välissä kotimaahan. Se koskee etenkin nyt vaikka rakennusalafirmoja, että vaikka Ruotsista vetäydytty sitten, että jos ei edes Ruotsissa pysty tekemään bisnestä, niin mikä se liiketoimintamalli on sitten, että täällä nyt sitten pärjää. No ehkä täällä nyt hetken aikaa pärjää, mutta totta kai sitten niin kuin pörssin ulkopuolella rakentaminen sektorina, se on ihan jäässä. Konkurssia, vaikeutta ja en tiedä, tämä ei välttämättä vaikka kasvu lähtisi käyntiinkin tässä, niin tässä saattaa siltikin tämmöinen iso halo-efekti olla, että näitä vaikeuksia sillä rakentamisalalla jatkuu pitkään tässä, että tuskin siellä on mitään voittajia tällä hetkellä, semmoisetkaan firmat, mitkä on vielä pystyssä. Juuri näin. Ja sitten niin kuin, jos katsotaan koko taloutta, Suomen taloutta, niin vaihtotaseella kun mitataan, niin vaihtotasehan on mennyt kiihtyvään tahtiin negatiiviseksi, eli tarkoittaa sitä, että talous kokonaisuutenaan elää velaksi. Tarkoittaa sitä, että Suomen taloudessa ostetaan enemmän tavaraa maailmalta kuin mitä me viedään sinne. Eli se on vähän niin kuin sama juttu. Palveluita, rahaa, se pitää sisällään kaiken ja siis tämmöisenä vientimaana niin kuin Suomi, niin tämä pitäisi olla tukevasti tähän suuntaan se rahavirrat sieltä. Toisinpäin. Niin, totta kai joskus investoidaan, mutta sieltä pitäisi sitten pitkässä juoksussa saada rahaa myös tänne päin ja sanotaan se ehkä helpommin mitattava tänne kauppatase, eli silloin kun vaan, että viedään vai tuodaan jotain juttua, mikä on iso komponentti tuossa vaihtotaseessa, niin ei näin niin kuin hyvältä näytä. Suomi vientimaa, niin sehän me ollaan tässä aikaisemmin jo ruksittu pois, että ei samassa yhteydessä, samassa lauseessa ei voi näistä kahdesta asiasta puhua. Ja BKT nyt ei ole täydellinen mittari, mutta silti. Valitettavasti myöskin, niin kuin, me tullaan tähän vielä enemmän sit myöhemmin, mutta että jos Suomen BKT on viimeisen 15 vuoden niin kuin aikana polkenut paikallaan, tarkoittaa sitä, että me ei ole vieläkään päästy 2008 tason yläpuolelle, niin nyt taas viime vuosi 2023, niin tosiaan BKT laski ja se BKT paisuu siitä, että otetaan velkaa, niin jos se velanottokin otettaisiin siitä veke, niin se olisi vieläkin heikompi, niin se on niin kuin tosi huono mittari muutenkin ja sitten kaiken lisäksi niin se on polkenut paikallaan, vaikka me ollaan otettu velkaa, niin siis tämä tilanne on vähän hapan. Niin, jos miettii sitä, että se olisi voinut periaatteessa olla ottamatta velkaa, mutta se olisi tarkoittanut, että koko sote-sektorilta oltaisiin viety vaikka puolet rahoituksesta veke. Se on suurin piirtein se kybämiltsi. Tämä on julkisella puolella, joo. Niin, silleen, että mitä se, että totta kai se olisi vaikuttanut lukuihin sen jälkeen isosti, eli kyllä sillä velalla on merkitystä, mutta se, että eihän velka nyt ole mikään ratkaisu missään. Niin, eihän se tuottavuutta paranna. Ei. Mutta käydään vielä läpi muutama tämmöinen ihan yksityishenkilö, tehdään kuulijoihin kohdistuvia huomioita, mitä ollaan tästä otettu, tästä nykytilanteesta. Me puhuttiin näistä kämppien hinnoista. Joo. Se, että ne kämppien hinnat tulee alas, niin se on semmoinen, että okei, sä asut siinä kämpässä, vähän kirpasee, mutta jos mä en ole nyt just myymässä mitään, niin ehkä se maailman pahin juttu on. Mutta ongelmaksi tämän tilanteen tekee se, että kämppien hinnat tulee alaspäin, mutta velka ei. Ja silloin, kun on ostettu kämpät velalla, niin tämä velkavipuefekti, tämä on ihan käsittämätön. Eli jos vaikka 2-3 vuotta sitten tuntuu, että mun tilanne on hyvä, että mulla on vaikka sanotaan varallisuus 100 tonnia, mulla on vaikka, mä oon mennyt sisään vaikka 400 tonnin kämppää, minkä mä oon suuri osa ottanut velkavivulla, mä oon sitä aika vähän ehtinyt tässä parissa vuodessa lyhentää, ja nyt se on tullut vaikka 300 tonnia, ja käytännössä se velka ei sulannut juuri yhtään sieltä taustalta, ja
sun varallisuus on voinut mennä vaikka 100 tonnista nollaan nettona. Ja sä et edes oikeasti huomaa sit silleen, että susta on tullut tämmöisestä pikkusen keskiarvoa varakkaammasta suomalaisesta ihan köyhimys, niin kuin paperilla. Sä et vaan ehkä sisäistänyt sitä tässä. Niin. Ja toinen juttu sitten, että okei, tämä kassavirta mielessä, mitä tapahtuu siellä tilillä. Sä oot tyytyväinen siitä, että pikkusen palkat noussut ripempää tahtiin kuin ehkä aikaisemmin, mutta sitten taas niin kuin kaikki lainoja kohonneet korot ja asumisen muut kustannukset, ne on noussut vinhaa vauhtia siitä, että niiden nousuprosentit on ollut paljon korkeammat kuin taas sitten tämä tulojen nousuprosentit. Eli se puhuri molempiin suuntiin siellä tilillä käy aika kovana. No, eikä se sitten varmaan rajoitu myöskään siihen, että inflaatiosta on jauhettu kyllästymiseen asti tää Rahapodissa. Joo. No siellä on sitten vaikka ruoka. Että se on kyllä ollut jäätävän niin kuin kallistunut oikein urakalla. Tuntuu, että siellä on vedetty niin kuin, katsoa niin kuin Kesko ja S-ryhmän tuloksia, niin ehkä on otettu vähän sillä tavalla, että hei, että nythän on tämä tuttu inflaatio, niin tämä tuote, jonka hinta ei varsinaisesti ostohinta ei ole muuttunut miskään, laitetaan sinne 2% lisää, ne menee siihen samaan syssyyn ja sitten kun kuluttajana on käynyt ruokakaupassa, niin jotenkin tuntuu, että hinnat on tuplaantunut. Niin sieltä ruokakaupasta yleensä oli mikä ajanhetki tahansa, tarvii tietyn määrän ostoksia. Mutta sitten huomaa sitä, että jos on se vakiomäärä, se 2 kassia, 3 kassia, 4 kassia, silloin kun sä käyt siellä, niin mikä sen kokonaisuuden hintaan? Aikaisemmin mahdollisesti joku pärjäs alle 100, niin nyt saattaa olla, että se 200, se uusi 100. Niin. Tuntuu ainakin siltä. Niin. Ja ruoka on siis niin kuin kuitenkin keskivertoihmisen kuukausikuluista niin kuin merkittävä. Et kun asumiskulut on hoidettu pois, niin sinnehän jää sitten tämä niin kuin ruokakulutus, joka kustantaa. Ja onhan se nyt niin kuin hassua, että jos se on, niin kuin, alkaa lähentelee niin kuin 100% niin kuin vapaana olevista rahoista, eikä niin kuin normaalisti lainausmerkeissä joskus 20 vuotta sitten, niin se oli niin kuin sellainen pieni kuluerä ja sitten sulla oli paljon niin kuin ylimääräistä, mutta niin kuin tavallaan nyt niin se on monelle ihmiselle Ylen syksyisen tutkimuksenkin valossa, niin monelle ihmiselle, yli 1/3 ihmisistä, niin kuin se on niin kuin se on se niin kuin viimeinen erä. Asumiskulut on mennyt ihan kattoon ja sitten on tsiikattu sitä ruokakulutusta ja niin kuin tehty vaikka mitä, että niin kuin saadaan ne kulut alas. Anyways, sitten totta kai me kaikki tiedetään, että sähköhinta on koko ajan otsikoissa. Se heiluu ja Olkiluoto aina silloin siinä vaiheessa, kun on kylmimmillään ja mitä ikinä niin todella tarvittaisiin sitä Olkiluodon tuotantokapasiteettia, niin sitten se menee niin kuin huoltoon. Ja nyt maaliskuussa nyt sitten seuraavaksi. Niin se Loviisan voimalla, eikö niin ihan se Olkiluodon joku vuosihuolto? Kuka ottaa vuosihuollon maaliskuulle? Kuka näin Urpo? Tiedätkö mitä mä oon kuullut Twitteristä, joka on siis pomminvarma lähde? Kuulemma se on niin, että se on se sama porukka, joka huoltaa näitä pohjoismaalaisia ydinvoimaloita. Ja ne niin kuin pyörii kehää niin kuin täällä, kiertää Suomen maa ja Ruotsin ja näin. Ja nyt sitten on Olkiluodon vuoroissa. Nyt sattumoisin on keskellä talvea. Mitä sitten, että meiltä meni niin kuin itäraja kiinni myöskin niin kuin energian suhteen. Siitäkin huolimatta Olkiluodolle oli 20 vuotta sitten merkattu, että tässä kohtaa niin huoletaan, niin sittenhän huoletaan, olkoonkin, että koko voimala on 10 vuotta myöhässä, mutta ei mennä siihen sen enempää. Mä itse haluan sanoa vielä tästä, että autojen hinnat, tämä nyt ei kiinnosta kaikkia, mutta Suomessa aika yllättävä tieto, että se on varmaan joku semmoinen keskimääräinen autohinta on 3 tonnia. Uuden auton hinta oli vielä jokunen vuosi sitten, kun oli käytännössä polttomoottori dieselautoja. Sanotaan nyt, että 30 tonnia. Semmoinen perheauto, ei hyvä, ei huono. Semmoinen, että perhe pystyy liikkumaan sillä. 30 tonnia? No heitetään nyt tämmöisenä. No se on kyllä aika alakanttia. Mun mielestä ne on aina maksanut 60. No sanotaan vaikka ihan perus Skoda. Niin. Perus Skoda, missä on tarpeeksi iso takabaksi. Niin. Joo. Ja no kaikilla hilavitkuttimilla ne eihän sen niin 30 tonnella saa Skodaakaan. No ei jäädä jumiin nyt tähän. Ei jäädä. Mutta nyt
sanotaan nyt, että jos se kriteeri on se, että ei nyt se, että kiihtyykö se 0-103 sekunnissa joku sähköauto, niin. vaan se, että minkä kokoinen se on, mikä on takabaksi. Niin. Eli se, mitä se niinku perhe tarvisi, niin sen hinta on nyt tuplaantunut tässä. Siis ihan niinku... No ehkä se diesel, mutta kyllä, no ei jäädä tähän jumiin, mutta mä just olin näkevinäni jossain, että sähköautojen hinnat on tullut ihan tonttiin. No... Teslat ja muut, mutta ei ne ilmaisia vieläkään. Ei ne ilmaisia ole, mutta kuitenkin. Ja sitten no ei tässä ole sinänsä vuosien varrella oikeastaan mikään muuttunut. Me tullaan myöhemmin tässä lisää, mutta lisätyö. Eli nyt kun sä teet jotain töitä ja sitten jos sä halusit tehdä lisätöitä, tehdä viikonloppuna tai tehdä toista duunia tai ihan mitä vaan, tai jopa ottaa vaikka bonuksia hyvin tehdystä työstä tai ihan mikä juttu tahansa, niin veroprosentissa se lisäprosentti on niin huikea yleensä. Että, se on 2/3 karkeasti. Niin, että jos pomo kysyy kelpaisiko, niin sä sanot, että joo, Venä, mä tarkistan yhden jutun, että tsekkaa sitä lisäprosenttia. Sori, ei pysty. Niin. Kansainvälisessä firmassa, joka toimii Suomessa, niin siinä jos sattuu asua Suomessa myyntijamppana tai Janniinana ja koko myyntiporokalle globaalisti maksetaan niin kuin joku bonari, niin kaikki kollegat muualta maailmassa saa siitä 2 kertaa enemmän käteen kuin se, joka asuu Suomessa. Että siitä on hyvä repästä. Niin, että hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja siis oikeasti, miettikää nyt sitä. Tämä on niinku tavallaan se todellisuus, missä eletään. Että kun sä asut Suomessa, niin tässä KV-vertailussa vertaat niinku ranskalaiseen myyntityyppiin tai jenkkiläiseen myyntityyppiin tai australialaiseen myyntityyppiin tai mitä ikinä. Sanotaan näin, että sä saat 30 bonarit edellisestä vuodesta niin kuin tiimisuorituksena, että ollaan tiiminä tehty hyvin, niin suomalainen saa siitä 10 tonnin käteen, kun ulkomaalaiset karkeasti 20 tonnia käteen. Onhan siinä vissi ero. Joo, ei se selity ihan vaihtokurssilla, että jotain muuta maagista siinä on. Ei, ja tämä on, voi sanoa, että voi hyvin ymmärtää sen, että tämä Suomen tuottavuus laskee ihan senkin takia, koska ahkeruudella on laitettu haittavero. Niin, se on se sitä vähemmästä ahkeruutta. Mutta hei, aurinko paistaa myös risukasaan. Plussana me ollaan löydetty se, että veronalennukset tälle vuodelle, tämmöistä keskituloiselle, eli oli esimerkkinä 3 800 € kuussa tienaavalle henkilölle, niin hänellä jää 750 € enemmän vuodessa käteen. Se on semmoinen reilu 60 kuussa. Eli sillä voisit marssia sinne Prismaan ja on toiveessa, että saisi se 3. ruokakassi, mutta ehkä jää 2,5 sitten siellä. Niin, no, joo, mutta periaatteessa näin. No, jos menee Lidliin, niin se on ylimääräinen pussi. No en tiedä siitäkään. Mutta ja Lidl ei maksa mulle tästä. Se on todettakoon nyt, mä huomaan nyt, että mä oon niin kuin Lidl-uskovainen, mutta ei mennä siihenkään nyt sitten. Mutta nyt me ollaan analysoitu tämä talouden nykytilanne, että miltä näyttää, varsinkin yksityissijoittajan näkökulmasta. Siellä on julkistaloutta ja valtiotaloutta ja yrityksiä ja sitten tämmöisiä huomioita siitä yksityishenkilöä, että mikä on tämä nykytilanne. Mutta nyt jos nyt vilkaistaan sitä, että Hesarin mielestä, tämä oikeasti pelkokerro on mitä... Tämä ei sanota Hesarin mielestä, mutta siis Hesarin artikkelin mielestä. Ollaan näin tarkkoja tässä. Tämän jutun mielestä, juttu, jonka otsikko pelkokerro meni överiksi, niin tähän otsikkotasollakin kertoo jo, että niin kuin, kritisoi sitä, että me ollaan nyt synkkinä tässä, että eihän tässä huole häivää. No ei varmasti ole sitten. Nyt syvennytään tähän artikkeliin. Eli siellä oli tämmöisiä nostoja esimerkiksi siitä, että nykyinen tilanne, eli tämä lievä taantuma tai taantuma, missä me tällä hetkellä ollaan, jos sitä nyt vertaa vaikka 90-luvun lamaan tai 2008 vuoden finanssikriisiin, niin tämä on ihan peanutsia. Sille, että tilanteen näkövinkkelistä, että älkää nyt turhaan ruikuttako suomalaiset, niin. että pieni lievä taantuma, että hei, come on, että me ollaan joskus uitu syömissäkin vesissä, eikö niin? Juuri näin, että kaikki te, joilla on tiukkaa, niin te olette väärässä. Että te olette joko huonoja tyyppejä tai te olette vaan väärässä, että ei teillä ole hankalaa ollenkaan.
Että tämä on niinku terveiset vaan Hesarista. Niin, no selvä. Jos se nyt näin on sitten, niin otetaan tämä annettuna. Ei siinä sitten mitään. Joo. No sitten tämmöinen huomio se, että säästämisaste kääntynyt positiiviseksi ja tukevassa kasvussa. Eli idea on se, että silloin kun on hyvä aika, niin silloin kaikennäköiset osamaksujärjestelyt, eli periaatteessa onhan se osamaksujärjestely, että ostetaan asunto, ostetaan taulu-TV, otetaan se leasing-auto tai osamaksulla maksetaan se. Kaikki on osamaksulla sitä, että kuukausittain niin niitä osamaksuja vaan kerrytetään ja saattaa hyvin käydä semmoinen tilanne, että ne kaikki kasvavat tulot, mitä semmoisessa hyvänä aikana on, niin ne saadaan hukutettu osamaksuihin. Ja se, että pistetään vaikka Visakin vinkumaan, että hei, nyt on, kaikki näyttää hyvältä, mun varallisuus kasvaa, kun kämppä, minkä mä ostin, niin nyt se on varmasti 50 tonnia kalliimpi kuin 3 kuukautta sitten ja palkakorotuksikin tulossa sitten, pomo dikkaa musta ja varmasti se on sulla tavallaan niin höllentyy se itsekuri. Kukkaron nyörit jotenkin, se nyörit katsoo kokonaan tai se pussu kun on sellainen kaukesi. positiivinen fiilis, niin sä et jaksa piiskata itseäsi ihan niin paljon ja sen takia sitten kaikki nämä luottoyhtiöt hieroo käsiään, kun tosiaan itse kullakin sitten lähtee nämä kulutuskäyttäytymiset vähän niin Visa vinkuu oikein huolella siinä, mutta nytten huomio on se, että tässä tilanteessa kaikki yksityishenkilöt tämmöisenä isona massana, niin ne on alkanut säästää. Eli ne on vetänyt sitä kulutusta ja pussinnyörejä paljon tiukemmalla kuin ehkä pitäisikään. Niin. Tarkoittaa sitä, että joillakin voisi olla kuitenkin varaa splässätä vielä normaalin tapaan, niin kuin on tottunut tekemään, mutta tässä yleisessä mediaympäristössä kaikki nyt varautuu siihen pahimpaan ja vähentää kulutustaan. Ja se sitten taas tätä oravan pyörää ja tilannetta talouden kannalta vaikeuttaa. Joo, mutta mun mielestä se on, ja tämä on tämä ensimmäinen kohta, joka särähti mulla vähän, että kun oikeasti tiedetään, että yli 1/3 suomalaisista on lirissä, ja joutuu oikeasti pohtimaan sitä, että ostaako mä ton nuudelipaketin vai ton nuudelipaketin ruokkiakseni 4-henkistä perhettä, ikävän muotoinen juttu tähän porukkaan nähden. Totta kai niiden on pakko säästää, siis koska korkokulut. Eikö niin? Että jos sulla on elinkustannukset mennyt katosta läpi, niin sun on pakko leikata muusta kuluttamisesta. Pakko, kun sitä fyrkkaa ei ole. Mutta se, että jos tietää, että on tämmöinen 15 tonnia kuussa tienaava keikkalääkäri, niin be my guest. Anna se Visa vinkuu. Pidä se Suomen talous rokkaamassa. Ja tässä on tämä toinen pointti. Tämä on tällainen, että tietyllä tapaa niin tässä on sen lisäksi, että enemmän tai vähemmän huudetaan koko ajan valtiota apua joka käänteessä, että mulla on oikeus pystyä elämään Kaivarissa, vaikka mulla on siihen varaa, niin joten joku maksaa mulle nyt tämän erotuksen. Vaikka tämä on mennyt siis tällaiseksi, että me ollaan tällaisessa holhousyhteiskunnassa, niin sitten vielä tällainen kollektiivinen vastuu, että hei, että kuluta itseäsi äärirajoilla sen takia, että meillä kaikilla muilla olisi hyvä olla. Niin sekin on mun mielestä vähän kummallinen juttu. Kuka oikeasti kuluttaa sen takia, että Suomen talous kasvaisi? Tämä ajatusmalli on mun mielestä todella vieras ja kummallinen. Mutta ehkä se on vaan minä. Joo, no mutta tämä on hyvä tiedostaa nyt, että se on kääntynyt positiiviseksi, koska se ehkä kertoo, että kollektiivisesti suomalaiset on hereillä tässä tilanteessa. Kyllä, se on erittäin hyvä suomalaiset. Mutta mun mielestä oli käännetty. Oli sitten pakko tai vapaaehtoista, niin hyvä, että suomalaiset nyt tässä varautuu edelleen vähän pahempaan. Mutta mun mielestä oli tässä kontekstissa negatiivinen asia. No sitten jutussa myös todetaan, että valtaosalla kuluttajista ei ole mitään hätää, mutta samassa yhteydessä todetaan, että oikeastaan tämä kuluttajien luottamus, se on nyt pohjamudissa. Eli vähän tunnetasolla fiilis, että asiat on tosi huonosti. Niin sulla on väärä fiilis. Väärä fiilis. Vaihda fiiliksessä vai? Niin, nyt kun puhutaan valtaosasta kuluttajista, niin mä oletan, että otetaan pois se yli 1/3, joka on oikeasti kärsii tällä hetkellä hätää, ja puhutaan sitä toisesta
porukasta se 2/3, jolla ei ole niin kuin akuuttia hätää, niin se, että teillä on huono luottamus tulevaisuuteen, niin se on tyhmää, sanoi Hesarin artikkeli. Te olette väärässä. Ei pidä olla huonoa luottamusta tulevaisuuteen. Nyt keskusjohto on päättänyt sinun puolesta, että nyt sinä olet myönteinen ja uskot tulevaan. Tämä oli tällainen viesti nyt sitten teille kaikille. Totta kai, jos ole hyvä suomalainen ja uskot tulevaisuuteen. Niin. Totta kai, jos vertaa vaikka 90-luvun lamaan tai 2008 vuoden finanssikriisiin, niin kyllähän esimerkiksi osa julkisessa viroissa olevista niin tiesi tasan tarkkaan, että okei, taloudessa voi mennä miten vaan, mutta ei se heidän työllisyyteen vaikuta. Että sanotaan vaikka ihan kun valtio leikkaisi, pistäisi 100,000 ihmisiä pihalle sen niin kuin keskellä lamaa. Sehän on niin kuin äärimmäisen. Sitä vartenhan valtiolla ollaan duunissa, että otetaan vähän huonompaa palkkaa, kun menee lujaa, ja sitten toisaalta, kun kaikki tulee pataan, niin se työturvallisuus on aika korkealla tasolla. Sitten siellä pyöritellään siinä artikkelissa myös, että onko nyt kyse taantumasta, vai onko tämä tämmöinen kituliaan kasvun aika? Okei, se on vähän semmoinen, jos se onkin sitten semmoinen, niin. Vai onko tämä nyt semmoinen vaan niin kuin krooninen kasvukipuongelma, joka se ottaa aikansa ja sitten se kasvukipu, vähän niin kuin nuorella kasvukivut häipyy jossain vaiheessa ja sitten ollaan taas rakettikasvussa 3, 4, 5 pinnaa, kun saadaan jostain syystä tämä lukko pois. No, kun mä luin tämän jutun, niin tässä oli tällainen, että mitäs me itketään, että ollaan jossain 0,6%, 0,3% taantumassa. Tämä viesti oli niin kuin tässä jutusta, että mitä me itketään tällaisesta, että tiedätkö, että 90-luvun lamassa niin meillä oli niin kuin useita prosenttia, oliko se 8 tai jotain tällaista, ja finanssikriisin jäljiltä vajaa 6% niin kuin paketettiin, että siis se oli kriisi, tämä ei ole mikään. Ja sitten tuli se kummallisin kvootti yhdeltä haastatellulta, jossa todettiin, että tämä niin kuin Suomen kasvu heiluu plussalla ja miinuksella. Nollarajan niin kuin molemmin puolen, nyt se sattuu olemaan miinuksen puolella. Mutta se heiluu siellä nollan rajoilla molemmin puolin ja nyt se sattuu olla miinuksen puolella, että niin ei hätää, kohta se on vähän plussalla. Ja sitten se on taas koko ajan jonkun verran miinuksella. Ja mun mielestä niin mun on pakko tarttua tähän. Niin onhan se kummallista, jos niin tosi taitava, kouluja käynyt, väitellyt, ekonomisti guru sanoo näin, että niin ei huolta. Tässä on niin tavallaan ensimmäinen vinkki siihen kritiikkiin, mikä on kohta tässä jaksossa tulossa. Niin hei, tämä on niin 0,3% miinuksella, se heiluu molemmin puolin nollaa tämä meidän kasvu. Don't worry. Soiks kellään kellot? Ei mennä vielä siihen, mutta nyt itse kukin tykönään miettii, että herääkö tässä mikään niin ajatus tästä kommentista. Tämä oli mun mielestä sanatarkkaan, niin tämä oli se quote, että don't worry. Be happy. Be happy. Tämä heiluu nyt vähän niin kuin, välillä se on plussalla ja välillä se on miinus. Vuorotellen se on niin kuin siellä täällä. Siis missä ekonomistikoulussa, Martti, näille opetetaan, että pitää puhua mustaa valkoiseksi? En siis, minä tiedä. Miksi enää voi olla ekonomistit tämmöisiä unilukkareita sanoa, että Suomi, suoritus on niin kuin aivan surkea. Mitä se on? Niin. Et puhutaan niin kuin asioista oikealla termeillä. Niin. Silloin jo ennen näitä, sanotaan nyt koronaa ja kaikkea, puhuttiin siitä, että jos tämä talouden tila haluttaisiin kääntää, niin se vaatisi pysyvästi 2% talouskasvun. Se on se nollataso, mitä vaaditaan. Ja nyt on tullut korona. Niin siis se on nollataso. Se on siis, toisin sanoen puhutaan siitä, että jos inflaatio on 2% kohdalla, niin, niin jotta me ei köyhdytä, niin meidän talouskasvu pitää olla 2%. Niin. Keskimäärin hamaa tulevaisuutta. Ja se on se, että me ei köyhdytä. Me ei köyhdytä niin kuin itseämme nähden. Sitten niin kuin ihan sama, missä muut menee. Jos niillä porskuttaa niin kuin 4-6%, niin sehän tarkoittaa, että me suhteellisesti köyhdytään maailmassa, mutta jos puhutaan vaan meistä itsestämme, niin jos inflaatio on 2, niin talouskasvun pitää olla 2, niin sitten tämä on niin kuin nolla tilanne. Ja sanotaan nyt, että mitä sen jälkeen on tapahtunut, kun tätä puhuttiin niin kuin ennen koronaa. Niin. No sitten oli tämmöinen raskas koronaperiodi, milloin talouskasvu ei sitten käytännössä ollut ollenkaan. Siihen on tullut päälle tämä velanotto, siihen on tullut päälle elvytyspaketit, siihen on tullut kaiken näköiset EU-direktiivit, millä ennallistetaan ja muutenkin
asuntokantaa täällä pitää jatkossa korjata. Mikä on se uusi luonnonvakio, millä me päästä sille trackille, mistä onko se nyt 3% BKT:n kasvu, se nollataso, mihin pitäisi pyrkiä, vai onko se 4 vai onko se jopa 5? Ja miten tämä yhteiskunta edes pystyisi semmoiseen vauhtiin pääsemään? Tässä on voinut sillä, että mopo on voinut lähteä viimeisen kerran käsistä ja sitä ei enää saa haltuun. Se on se mahdollisuus. Kuin se, että no nyt se pyörii siinä nollan ympärillä ja katellaan vähän. Siis pointtihan oli se, että nyt se pyörii nollan ympärillä ja ei ole syytä huoleen. Siis hiljainen huutomerkki. Tämähän oli tämä pointti tässä jutussa. Tämä häiritsi mua aivan hemmetisti tässä jutussa nimenomaisessa. Suosittelen lukemaan, jos ei muuta, niin tällaisen niin kuin vaihtoehtoistodellisuuden out of body experiencein kannalta. Mutta asuuko tai oleleeko osa suomalaiset jossain rinnakkaistodellisuudessa? No sieltähän se vaikuttaa. Okei, mä en pysty pidättelemään kohta enää tätä juttua. Kohta tulee rättiä. Otetaanko 2 bullettia vielä? Otetaan. No sitten siinä artikkelissa todettiin myös, että pankkirahoitusta olisi tarjolla. Kaikissa kriiseissä sitä ei ole tarjolla. Joo, ei. Nyt olisi tarjolla. Niin. Tosi hyvä juttu, mutta siinä todetaan myös, että joo, mutta sille ei ole kyllä nyt yhtään kysyntää. Sitä ei kaipaa yritykset eikä yksityishenkilöt tällä hetkellä. Ei ole kaivannut viimeiseen 10-15 vuoteen. Blink, blink. Ja sitten vielä media, media toistaa tätä synkkää puhetta omissa otsikoissaan, että on paljon helpompi hailaa, että joku asia on synkästi, pistää semmoiset oikeat verenpunaiset otsikot siihen, kaikki klikkaa, mutta jos sanotaan, että nyt on asiat optimistisesti, ollaan just nollan yläpuolella BKT:n kasvussa, niin kukaan ei klikkaa semmoista otsikkoa, eikä tämmöinen ylipäätänsä optimistisuus, se ei myy. Sen takia media vähän niin kuin syypäänä siinä, että nyt tämä kuluttajaluottamus tai mikä siinä nyt oli mainittu, niin okei, se on nyt pohjamudissa, vaikka sen ei pitäisi olla. Joo. Eli media, siis eikö hän nyt itsekin ole media? Siis eikö he itsekin ole käyttänyt clickbait-otsikoita tässä mutta onko he eri media? No, ja siis niin kuin, okei, mä ymmärrän kyllä. Ennen vanhaan on tapana niin kuin seurata, laskea sitä sanaa lamaa tai taantuman käyttöä niin kuin mediassa, sitten kun pystyy digitaalisesti tekemään. Ja se on niin kuin todettu, että kun sitä on enemmän, niin se tavallaan ruokkii sitä dystopiaa ja synkkyyttä ja muuta. Kyllä mä niin kuin ymmärrän tämän niin kuin siltä kantilta tämän jutun kupletin tavallaan, mutta eihän se nyt sitten kuitenkaan niin mene, että todetaan, että kaikki on hyvin vai kaikki on huonosti, niin sitten se talous lähtee nousuun. Eihän se niin mene. No mitä tässä oli tämmöisiä nostoisit artikkelista. Pystytkö pidättelemään vielä? Mä pystyn pidättelemään vielä vähän. Vielä vähän sillä. Joo, mennään nyt nopeasti. Okay. Joo, ei mitään välispiikkejä nyt, vaan nyt pitää vaan rouhia tätä rosteria. No käytiin vielä läpi sitten tämmöinen vuosikello. Joo. Ja me ollaan niinku aika usein pidetty Rahapodissa Framilla sitä keskiluokkaa, eli se ahkerat työmuurahaiset, joka mahdollistaa tämän kaiken tekemisen täällä Suomessa. Se iso keskiluokka, joka alkaa siitä, ne on palkkatöissä ja ne on niinku herää aikaisin aamulla, oli se kellokortti tai ilman, oli ne toimistoissa, oli ne tehtaissa, ihan missä vaan, mutta ne, joka pitää tämän Suomen pyörät pyörimässä. Juuri näin. Ja nyt me ollaan ehkä huomattu tässä matkan varrella, että näistä keskiluokasta tässä Suomessa, niissä on tehty tämmöisiä citytorppareita. Citytorppareita? Citytorppareita. Okay. Sä tiedät, että torppari oli se maatilan reunalla sille pikkutorpassaan, ne vyökireellä teki aamusta iltaa ahkerasti hommia. Joo. Ei sille mitään jäänyt sitä käteen. Ei. Mutta nyt tämä keskiluokka, niin tämä on Suomessa oikeasti, ne on uusia citytorppareita. Ja se tarkoittaa sitä, että ne ahdetaan nyt tänne kasvukeskuksiin, pakotetaan asuntolainoihin, tuloista ei jää juuri mitään käteen, eli kaikki mitä tulee, kaikki myös menee. Ja jos vertaa nyt vaikka näiden kaupunkien työttömiin, niin ei ne hirveän paljon paremmassa tilanteessa ole. Ja kun työnteko ei vaan niin kuin kannata tarpeeksi, oli menossa taantuma, lama tai nousukausi. Se näyttää ihan samalta. Se näyttää ihan samalta heidän kukkarossaan. No, tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen palkollisen vuosikello sillä tavalla, että jos sä tienaat vuoden aikana tietyn verran
tuloja, niin mihin ne menee? Joo. Niin käytiin niin kuin läpi sitten. Tässä on esimerkkinä tämmöinen keskipalkkainen henkilö, toi 3800 kuussa, eli silleen varmaan edustaa nyt tätä keskiluokkaa. Sitten se on mediaanipalkka siis. Ei kun se oli vissiin keskiarvopalkka, mediaani saattaa olla pikkusen alempi, mutta tämä on 3800 kuussa, sitten pistetään siihen 12,5 kertoimeksi, kun siitä tulee vähän niin kuin lomarahoja vuodessa, eli vuositulot 47 500, niin ainakin tuon verokoneen mukaan se on veroprosentti on pikkusen alle 20, sitten siihen pakolliset kaikki sairausvakuutukset ja eläkemaksut, niin ollaan 27,5 noin, jos valkkaa Helsinki, Evolut, ei lapsi, ei puoliso, eikä mitään täytä niihin niin kuin ekstrakenttiin siellä tuossa verolaskurissa. Niin sanotaan nyt tämmöisen henkilön kohdalta, että jos tuossa on niin kuin bruttopalkka, nettona jäi joku 2700 siitä käteen, niin ensimmäiset ehkä 3,5 kuukautta tammikuusta tuonne huhtikuun puoliväliin, hänellä menee ihan vaan palkkaverojen, eläkemaksujen ja muiden lakisääteisten menojen vuoksi. Eli sitten huhtikuun puolivälissä niin sä oot hoitanut sille käytännössä valtiolle ja kunnalle menevät semmoiset sun velvoitteet siitä, että jos sä oot tämmöinen keskituloinen henkilö. No sen jälkeen, sitten jos lähdetään siitä katsoa, niin seuraavat ehkä 3-5 kuukautta. Tässä on nyt iso haitari, että oot sä tonnin vuokra-asunnossa vai onko sulla nyt iso asuntolaina päällä vai lyhennyksinä ja kaikki ne muine asumisen liittyvinä kuluineen maksamisessa, mutta sanotaan, että 3-5 kuukautta se joudut painaa hommi ihan pelkästään sen asumisen takia. Niin. Ja nyt sä et ole vielä syönyt. No sit sä et ole vielä syönyt näkkileipääkään, mutta siihen menee se niin kuin huhtikuun puolivälistä ehkä elokuuhun esimerkiksi semmoinen 3-5 kuukautta. Sen jälkeen sitten ollaan jo niin kuin syksyssä tiukasti. 3 seuraavaa kuukautta, sanotaan syyskuusta marraskuuhun, sul menee siellä töissä, että sä tienaat kaikki mitä sä tarvit ruuan, liikkumisen ja aivan muiden pakollisten menojen takia, niin kuin vaatteet, vakuutukset, tietoliikenne, terveydenhuolto. Tuossa ei mitään fantsuu vielä. Tuossa on ihan vaan pakollisia kuluja, mitä sun mahdollisesti siitä on. Sitten ollaan jo joulukuussa. Eli tämä keskituloinen on painanut 11 kuukautta napilaudassa duunia kaikkien muiden, tai siis muiden ja elossa pysymisen takia. Sitten hän on niin kuin joulukuussa ja hyvässä tilanteessa saat pitää koko sen joulukuun tulot itselläsi ja miettiä sitten, että mitä mä näillä teen. Lähdekö mä rentoutumaan nyt? Mä oon painanut hommia tässä koko... ostat sä niin kuin lenkkarit? Niin, tai siis harrastat sä jotain? Niin. Käyt sä jossain huvittelemassa? Niin okei. Tai jollakin se voi olla sillä tavalla, että se ei ole koko kuun tulot, vaan sanotaan, että vuoden viikon tulot on ne, mitä jää oikeasti enää käteen. Joo. Viikko 52. Siitä ne tulevat tulot on se, että sä oot koko vuoden painanut hommia ja se on se ainoa, mitä jää käteen. Niin, nyt ollaan siinä tilanteessa, että tämä on se aikaisen arkitodellisuus Suomesta tällä hetkellä. Ja sanotaan tämä vuosikello tälle keskituloiselle, tämä ei hirveästi edes vaihdu siitä, että onko kyse nousukausi, lama tai joku muu. Et jos sä oot niinku töissä, niin valtiovalta, tämä koko himmeli, mikä tässä ympärillä on keksinyt käyttötarkoituksen sinun tuloilleen, sinun puolestasi. Sinun tämmöiset vaikutusmahdollisuudet on loppupeleissä aika vähäiset tässä isossa kuvassa. Ja se huutaa lisää kuin linnunpoikaset konsanaan rahaa. Sote on polvillaan, koska rahat ei riitä, että niin kuin, johtoporttaan niin kuin 300, 400, 500 tonnin vuosi niin kuin palkat, niin ne jostain syystä söi kaikki niin kuin varat niiltä hoitajilta, jotka pitäisi niin kuin itse asiassa niin kuin tehdä tätä duunia. Ja tämä laiva ja se vuotaa vähän joka kulmasta. Tänäkin vuonna otetaan taas 10 miljardia lisää lainaa. Ei riitä 10, se on niin kuin käsiraha. Niin, ja siis tämä niin kuin hallituksen toimesta, joka niin kuin pyrkii korjaamaan tätä tilannetta. Onko tämä vähän niin kuin jotenkin kallellaan tämä kuvio kaikkinensa? Niin. Suomi Titanic vuotaa nyt vähän joka päästä tässä. Tässä on vielä semmoinen juttu, että jos tämä sama henkilö, pomo sanoisi, että hei, tuutko viikonloppuun duuniin? Pystyt sä lomaa, että onko pakko pitää lomaa, että miten olisi, jos siirrät sen hamaan tulevaisuuteen, painat vähän napilaudasta täällä tai jotain muuta. Niin tämän lisätuloista marginaaliprosentti, se on piru vajaa 50, taisi olla 47,5. Okay. Eli käytännössä, että jos sä tienaat 200
niin 100 siitä lähti sitten ihan vaan verottajalle. Et motivaatio edes muuttaa tätä vuosikelloa, tätä oravan pyörää, missä sä oot jumissa, niin se on aika pieni. Kyllä. Ja siltikin niin valtio haluaisi vielä lisää, koska tosiaan rahat on loppusoteessa. Kaikki mahdolliset asiat hoidetaan niin tehottomasti, että kuluja vaan kasaantuu, niin täytyyhän se nyt ymmärtää, että jos sä nyt menet duuniin, niin täytyyhän meidän, jos sulla on niin iloa ja intoa mennä vielä duuniin sen normaali duunin lisäksi, niin siis se tarkoittaa sitä, että me viedään nyt siitä puolet. Ihan vaan voisi niinku kysyä, että onko tämä sun mielestä ihmisarvoista elämää keskiluokalle Suomessa tällä hetkellä? Tämä iso kuva, mihin ollaan niinku päädytty nyt. No on se, siis sanotaan näin, että totta kai voisi olla huonomminkin, vai lähdetäänkö me sitä kautta tätä rakentaa? No se on just näin, että periaatteessa jos niin kuin, voisihan se olla totta kai huonomminkin, mutta jos me puhutaan niin kuin pohjoismaalaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta ja miksei vaan Suomesta, niin kuin me puhutaan, niin onhan tämä mennyt vähän niin kuin näköalattomaksi tämä kuvio, että me nyt tässä sinitellään niin kuin, ja puristetaan niin kuin päivästä toiseen yhteiskuntana, ja siltikään rahat ei oikein tahdo riittää. Siis tämähän on tällainen fiilis, että mulla on niinku täyskapasiteetti päällä, mulla on talla pohjassa, työllisyysaste on niinku ennätyslukemissa, täällä niinku, mitä aina sanotaan, kun kritisoidaan niinku kululeikkauksia, että niinku, työllisyysaste on ihan tapissa, kasvaa entisestään, lisää työpaikkoja luodaan, ja sitä ja tätä ja siltikin niin kuin rahat ei riitä oikein mihinkään. Niin kuin mulla on se viimeinen viikko vuodesta, niin se menee niin kuin siitä saadut rahat, niin sillä mä voin sitten mennä ja ostaa itselleni tikkarin tai mäkkärilounaan, että mun ei tarvitse tähän sitä ruokaa itse. Ja sitten taas siirrytään seuraavaan vuoteen, aloitetaan homma alusta. Tämä on ehkä se juttu. No mikä onko sulla nyt luottoa siihen, että tätä pystyy jollain tavalla korjaamaan meidän elinaikanamme, vai onko tämä semmoista, että me ollaan nyt niitä hamstereita, jotka juoksee tässä oravan pyörässä sitten hamaa tappiin? Kyllä mä uskon, että asiat voi korjata, totta kai. Ja saanko mä nyt sitten avautua tässä? No sä voit nyt avautua pikkusen. Joo, siis ensinnäkin se pointtihan on se, että jos otetaan tämä Hesarin artikkeli niin kuin ensinnäkin syyniin, niin siinä tosin puhutaan kuluvasta vuodesta, ja siinä kaikki, ketä on haastateltu, niin ne puhuu käytännössä niin kuin vaan tällaisena niin kuin, lyhyestä aikavälistä kuin vuosi. Ja totta kai, jos katsotaan vaan jotain tällaista taantumalukua kuin 0,3 tai 0,6, niin eihän se ole mikään suhteessa just finanssikriisiin tai 90-luvun lamaan. Verrataan kahta lukua. -9 pinnaa, -0,3. Joo, niin. Toinen on vähän suurempi, tai siis aika paljonkin suurempi kuin toinen, että no worry. Joo, juuri näin. Mut se mikä on siis niin käsittämätöntä, niin on se, että tällaisessa jutussa ei millään tavalla tule esille se, että Suomen talous on polkenut paikalla viimeiset 15 vuotta. Että Suomen talouden tuottavuus on polkenut paikalla viimeiset 15 vuotta. Ja miksi se Suomen talouden tuottavuus on polkenut paikalla viimeiset 15 vuotta on se, että me ei olla investoitu mihinkään viimeisen 15 vuoden aikana. Ja siltä osin, kun me ollaan Suomessa investoitu viimeisen 15 vuoden aikana johonkin, niin se on ollut seiniin, eli tähän rakentamiseen, joka ei siis kasvata taloutemme tuottavuutta yhtään millään tavalla. Se on ihan turha tämä väestönsiirto johonkin kasvukeskuksiin, että että samalla me näivetetään osaa Suomesta ja sitten tuodaan ne sitytorpparit tänne pääkaupunkiseudulle kitumaan. Niin. Eli mikä kuvio tässä nyt on sitten? Sano se. Niin, että kenen mastoplääni tämä on tämä koko homma. Tämä ei selvästikään nyt ole se tapa, millä tavalla tämä 15 vuotta nyt jollain tavalla muutettaisiin johonkin super tulevaksi kasvutarinaksi tässä Suomen taloudessa. Se, mikä minua varsinkin yllättää tässä niin kuin Hesarin artikkelissa, kun tehdään tällainen juttu, että pelkokerroin meni överiksi, sä otsikoit jotain tällaista, ja sitten sä tuijotat niin kuin viimeisen 5 minuutin aikajaksoa, katsoa, että hei, tämähän on ihan hyvin, vaikka sä oot syöksykierteessä. Niin
olisi kuvitellut, että näiltä haastateltavilta tässä jutussa olisi tullut sitten sellainen nosto, että joo, okei, tämä 1 vuoden lukema ei ole niin hälyttävä, mutta se mikä on hälyttävää on se, että kun maailman talous on kasvanut viimeisen 15 vuoden aikana, niin meidän talous ei ole kasvanut viimeisen 15 vuoden aikana. Meidän talouden tuottavuus ei ole kasvanut viimeisen 15 vuoden aikana. Se ei ole kasvanut, koska Suomeen ei olla investoitu viimeisen 15 vuoden aikana. Kaikkialla muualle on investoitu, mutta ei Suomeen, ymmärrättekö te? Eli talouden kasvun ydin on tuottavuuden kasvu. Tuottavuus perustuu investointeihin. Suomeen ei ole investoitu. Kaikkialle muualle maailmaan on investoitu. 15 vuotta menty. Miten kauan tässä pitää niin kuin tuijottaa tätä tilannetta, että jotkut kellot sois tällaisilta niin kuin taloustieteilijöiden superammattilaisilta korvien välissä, että kun toimittaja soittaa ja kysyy, että hei, et eikö tämä ole vähän niin kuin synkistelyä, että ollaanko me nyt niin kuin tässä tällä minuutilla, ollaanko me nyt lamassa, niin että sä et niin kuin toteat, että ei me just tällä minuutilla olla, mutta että haloo, että niin kuin oikeasti viimeiset 15 vuotta mennyt Kankkulan kaivoon. Ja miksi tämä suututtaa mua henkilökohtaisesti niin paljon on se, että tämä on just tällaiset jutut synnyttää tällaista niin kuin madaltaa sitä kriisitietoisuutta. Ja tämä on niin kuin sellainen elevaattorimusiikkia, että talo palaa ja sä oot jossain hississä, kuuntelet jotain niin kuin diipadaapaa tuunia ja liekit roihua sun ympärillä. Ja kohta hissin koneisto pysähtyy ja sit sä keityt No mietipä tätä, että jos sä luet jonkun Hesarin tämmöisen kunnolla taustotetun artikkelin, asiantuntijahaastatteluineen, niin lähdet sä mielessäsi haastaa näitä asiantuntijoiden näkemyksiä. Kuinka isolla osalla keskiluokasta on kompetenssia tehdä se? Silleen, että sä otat vähän niin kuin se faktan annettuna, että näin se on sitten. Kyllä. Tässä se on niin kuin mustaa valkoisella kirjoitettu, se on pakko olla näin. Joo, ja sitten myöskin niin kuin mietitään niin kuin päättäjiä, poliitikkoja, jotka niin kuin pitäisi mahdollistaa tehdä sille tällaisia päätöksiä meidän Suomen maan ja talouden osalta, että tänne alkaisi tulemaan niitä investointeja. Ne lukee tällaisen jutun ja sitten ne kuulee koko ajan kaiken näköisiä lobbareita, jotka hutelee niin kuin Hosiannan niin kuin suuntaan jos toiseen. Niin tämä dilutoi sitä niin kuin kriisitietoisuutta heidänkin keskuudessa. Ja tämä niin kuin tylppäkärkeistää niin kuin heidän tahtotilansa potentiaalisesti osaltaan niin, että niin kuin ei saada sellaista ryhtiliikettä aikaiseksi. No mieti nyt, jos nämä on ne samat asiantuntijat, jotka esimerkiksi eduskunnassa paljon valiokunnissa käy kuultavana. Niin. Se on just ollut joku päätösasia on siellä ja nyt kysytään pari eksperttikommenttia, kun tämä on kuitenkin vähän semmoinen aihe, mikä ei nyt valiokuntalaisilla ihan nyt kielen päällä ja sitten, että kuinka se nyt on. Ja kuinka se nyt oikeasti on, kerron nyt. Niin, no, ja sitten joku sanoo, että ei tässä mitään hätää. Ei tässä mitään hätää. Siis Suomen BKT heilu 0 molemmin puolin vuodesta toiseen. Tämä niin kuin nykyinen kriisitietoisuus poliittisten päättäjien keskuudessa riittää siihen, että yritetään leikata kaikesta mahdollisesta. Se ei riitä siihen, että aletaan puhua tuottavuudesta. Eikä saatikkakaan siitä, että meillä olisi joku visio tai niin kuin oltaisiin pystyttämässä jotain tällaista parlamentaarista ryhmää, joka alkaa niin kuin yli vaalikausien niin kuin ajamaan Suomen talouden etua, jolla me siis maksetaan kaikki. Siis myöskin sen kuka se oli Palo, joka oli sitä mieltä, että varastaminen kaupassa on ihan ok ja mä elän nyt yhteiskunnan tuilla, niin siis meitä on joka lähtöön ja hänestäkin pidettäköön huolta, mutta se onnistuu vain, jos talous rokkaa. Eikö niin? Kyllä. Siis se, että niin kuin päättäjien niin kuin kriisitietoisuustaso olisi tarpeeksi korkealla, niin kyllähän niin kuin meidän ammattilaisten pitää lyödä sitä nyrkkiä pöytään ja piiskata heitä ja sanoa, että ottaa vähän perspektiiviä tähän asiaan ja todeta, että joo, että nyt kun me
Suomi-niminen Titanic-laiva ajoi tuohon jäävuoreen, niin me ollaan vielä pinnalla. Mutta 9 vesitiivistä niin kuin, osaa rungosta, niin niihin on niin kuin, tullut, ne kaikki 9 vuotaa. Joo. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä menee tunti tai puolitoista ja sitten tämä laiva on pohjassa. Tämä olisi niin kuin, tavallaan niin kuin se insinööri siellä Titanicissa sanoi sille kapteenille. Kapteeni oli sitä mieltä, että no eihän tässä hätää, tämä laivahan ei uppoa. Sitten insinööri kävi tsiekaamassa, totesi, ei. Nyt on käynyt niin, että tässä on niin kuin 50-metrinen niin kuin, viilto rungossa, 9 vesitiivistä osaa vuottaa. Se tarkoittaa sitä, että tämä tai laiva uppoaa 1,5 tunnin sisään. Tämä on vastaavasti se, mitä tämän päivän taloustieteilijöiltä, viisailta tästä maasta toivoisi sanottavan, eikä sitten totea siinä yhteydessä, niin kuin tässä Hesarin artikkelissa, että eihän tässä mitään hätää. Meillä on 4 asteen kallistuskulma. Tämä oli niin kuin tavallaan tämän artikkelin juttu. Meillä on 4 asteen niin kuin kallistuskulma, että hei, että viime myrskyssä niin se heilu 20 astetta suuntaan jos toiseen. Kun ei se kallistuskulma ole se pointti, vaan se pointti on se, että se laiva uppoaa. Nyt niin kuin peräänkuulutan taisin sitä, että mä tiedän, niin talousviisastelijat tuijottaa paljon niin kuin sitä seuraavaa kvartaalilukua tai seuraavaa jotain tilastokeskuksen lukua tai seuraavaa mitä ikinä BKT-lukua tai vaihtotaseen lukua tai jotain tällaista. Peruttakaa 10 metriä taaksepäin siitä teidän näytöstä. Katsokaa sen, niin kuin tämä kehitys viimeisen 20 vuoden ajalta. Katsokaa, mitä meni ensin, katsokaa, mitä meni sitten viimeiset 15 vuotta ja antakaa niiden kellojen jumalauta soida. Kiitos, koska tällä systeemillä tämä ei muutu miksikään. Ja se huolestuttavin asia kaiken lisäksi, niin tässä on se, että tässä laivan kääntämisessä kestää aivan jumalattoman kauan. Silloin 90-luvulla, kun oli syvin lama niin kuin siinä alussa ja kaikkea tällaista, niin meillä oli sattumoisen sellainen Nokia-niminen kumisaapastehdasfirma, joka oli päättänyt 80-luvun aikana siirtyä tällaiseen kännykkäteknologiaan, niin kuin alkanut satsaa siihen. Jossain vaiheessa lopetti ne kumisaappaat ja telkkareiden tekeminen ja alkoi keskittyä tähän kännykkäbisnekseen. Eli siellä oli sellainen niin kuin iso firma, joka niillä oli niin kuin rattaat jo käynnissä ja niin kuin oli menossa siihen just hyvin ajoitettuun oikeaan suuntaan, joka sitten nosti Suomen talouden yksin, tämä firma niin kuin alihankkijoineen kaikkineen, nosti firman, Suomen valtion kroonisen budjettialijäämän muutamaksi vuodeksi plussalle. Ja sitten kun se Burning Platform ja muut todettiin, että tämä homma meni, että me hävittiin Applelle isosti ja tämä kuvio tästä ei tule enää mitään ja me syöksyttiin finanssikriisin jäljiltä niin kuin betoniin, niin sen jälkeen, tiedättekö te mitä, me ollaan vedetty julkisessa taloudessa velaksi. Ja tässä ehkä tämä niin kuin pointti on, että sun täytyy ymmärtää, että näitä asioita ei muuteta vuodesta toiseen jollain mahtikäskyllä. Siis tämä talous ei toimi sillä tavalla, vaan se on sellainen pitkähkö prosessi, missä tarvitaan tietyn määrä TKI:tä, tietyn määrä yritteliäisyyttä, tietyn määrä niin kuin pieniä ja keskisuuria firmoja ja tietty määrä muutama sellainen niin kuin iso yritys. Ja nämä kaikkien pitäisi niin kuin olla sellaisessa moodissa, että ne on menossa niin kuin oikeaan suuntaan. Ja vielä pysyä sitten niin kuin menossa oikeaan suuntaan ja pysyä Suomen rajojen sisällä niin, että se hyödyntää Suomen taloutta. Tällä hetkellä niin Suomeen ei ole niin kuin investoitu 15 vuoden aikana juurikaan mitään. Kaikki ulkomaisten suorat investoinnit menee Ruotsiin tai Baltian maihin. Suomeen ei tule niin kuin juurikaan mitään. Se, mitä tänne on investoitu kylmiin seiniin, jotka vaan on ja seisoo, ei tuota yhtään mitään, varsinkaan kun etätyö tuli koronan ajalta niin kuin,
tällaiseksi defaultiksi kaikille heille, joille se on mahdollista, joka on siis suuri osa kuitenkin taloudesta. Meidän koko tämä koneisto on niin kuin pysähtymään päin, ja tämä pitäisi saada kääntymään. Ja nyt sitten tällaisessa niin kuin tilanteessa, kun niin laiva kallistuu 5 astetta oikealle, mutta se on niin kuin varmasti uppoaa, niin sitten kun tietäjiltä kysytään, että onko tämä huolestuttavaa, niin todetaan vaan, että 4-5 astetta kallellaan barpuuria, että ei tässä mitään hätää, että viime myrskyssä oltiin kallellaan 20%. Se on sama kuin se orkesteri soittaa vielä se yläkannella, täyttä häkää sitten. No se orkesterikin tiesi, että tämä homma menee niin kuin No kyllähän Suomessakin kaikki oikeastaan tietää, mutta se on ongelma, kun kukaan ei tee mitään. Mä väitän, että just tällaisten niin kuin tässä jutussa haastateltujen sanomisten ja tämän toimittajan toimesta on tehty sellainen niin kuin karhun palvelus tällä hetkellä. Se on vain yksi juttu, niin onneksi niin tämä ei niin kuin koko tätä laivaa nyt kaada. Mutta siis tämä on niin kuin äärimmäisen huonoa ja vastuutonta tekemistä, että me vähennetään suomalaista kriisitietoisuutta, jota pitäisi lisätä. Ja miksi sitä pitäisi lisätä? Sen takia, että me synkisteltäisiin ja onko me niinku, senkö takia Rahapodi täällä aina vahtoo näistä, että hommat on niinku menossa päin hemmettiä ja että tämä on kivaa. Ei. Nyt me tullaan siihen pointtiin. Kaikki muutos tapahtuu vain siitä, että me ensin myönnetään nykytilanne. Näin tämä menee. Niin voitaisiko me nyt ottaa pieni niinku aika lisä tässä näin niinku suomalaisina ja niinku oksentaa kaikki faktat pöytään. Kaikki asiat, jotka on niin sanotusti huonosti. Ja todeta nämä asiat. Puhdistaa pöytä. Niin, puhdistaa pöytä niin kuin kaikesta ikävästä. Mikään ei, tuodaan se kaikki päivävaloon. Ketään ei kiinnosta teettäminen ja tekeminen Suomessa. Kaikki muut maat maailmassa on jollain tavalla parempia kuin me. Suomen talous näivettyy. Se vaan näivettyy. Ja nekin firmat, jotka täällä on, niin ne mielellään niin kuin investoi jonnekin Hollantiin kaikista paikoista maailmassa. Jopa valtionyhtiöt. Jopa valtionyhtiöt. Okei. Sitten syntyvyys on niin kuin järkyttävän alhainen. Meillä on, se syöksyy kellariin. Ja meillä on niin kuin yhä vähemmän hengissä olevia ihmisiä tulevaisuudessa, jotka pitäisi rahoittaa yhä suuremman joukon eläkkeitä ja terveyskustannuksia sun muita. Ja niidenkin keskuudessa, niin siellä on niin kuin valmiiksi mielenterveysongelmia kasvussa sellaista vauhtia, että ne on niin kuin, se ei ole varma, että siinä vaiheessa kun ne tulee koulusta ulos, niin 1/3 siitä vähenevästäkin porukasta, niin voi niin huonosti, että ne ei ole tuottavassa kondiksessa. Yhteiskunta joutuu ottaa kopin heistä saman tien. Joo. Mä sanon tästä syntyvyydestä vielä sen, kun se oli nyt tässä tapetilla, kun sä rullat tätä sun niin kuin monen kohan listaa läpi. Niin tämä syntyvyys, se oikeasti voi Suomessa olla, se on rahaongelma. Et jos miettii nyt siinä, että silloin kun sä oot, se on se tapetilla 2-40 tiivistetysti, jos sä kuulut tähän keskiluokkaan, niin ei tässä vuosikellossa ole tilaa kyllä minkäännäköisille synnytyksille. Sä mietit, että sinänsä, jos sä synnytät sen 5. lapsen, niin sä saat 2 hunttia kuussa siitä. Se on iso raha tuollaiselle, joka saa tavallisesti 2700. No se on kyllä nyt aika pitkässä puussa sitten sinne asti pääseminen. Mutta siis eihän tässä mitään logiikkaa, että ihmiset alkaa tekemään lapsia sen takia, että ne saisi rahaa. On sekin niin kuin jossain määrin niin kuin, vähän hassu juttu. Ei se synnytä tuottavuutta. Suomi ei pärjää käsitöissä maailmankaupassa. Ei mitään chanssiä. Tietenkään. Vaan siis meidän täytyy keskittyä, niin kuin, siis totta kai, jatketaan listaa. Nämä, jotka sitten myöskin, nämä nuoret, jotka siis pitäisi, joita on yhä vähemmän ja jotka on yhä enemmän niin kuin huonommassa hapessa, niin niiden koulutustaso on niin kuin kuralla. Koska meidän PISA-tulokset syöksyy jostain 2, onko se nyt lukema jossain, me ollaan 26. Eli meillä on sössitty meidän niin kuin poikkeuksellisen hyvä peruskoulu.
Se on täysin anteeksi antamatonta. 5,5 miljoonan kansan maa ei pärjää käsitöissä maailmankaupassa. Ja meidän talous on osa maailmantaloutta, halusimme tai emme. Se ainoa tapa, miten me voidaan niin kuin olla välittämättä siitä, mitä muualla maailmassa tapahtuu, on, että me suljetaan rajat täysin. Me ei osteta enää maailmalta mitään, eikä me viedä enää maailmalle yhtään mitään. Ja siis tämä on, se nyt varmaan niin kuin kaikista tulipunaisin vasemmistolainenkin ymmärtää, että se ei ole niin kuin mikään niin kuin kuningasajatus. Tuossa PISA-tuloksissa pakko sanoa, että mä ymmärtäisin sen, jos muut olisi mennyt kovempaa ohi, muut maat, että niiden kasvu ja olisi sillä tavalla, että Suomi olisi jäänyt vähän polkea paikalleen, mutta kun se ongelma siellä taustalla on, että ne ei jäänyt polkea paikalleen, vaan me ollaan tultu alaspäin oikeasti. Kyllä. Että se on se, ja taitaa olla se tiputusvauhti olla kaikkein jyrkin, mitä näissä verrokkimaissa ollut, niin tämä on melkein anteeksi antamattomuutta, koska suurin osa asioista on, mitä pidemmälle mennään, aikaa kuluu, ne paranee. Eli sen tyypin, joka nyt tulee sieltä peruskoulusta, se pitäisi olla 2 kertaa fiksumpi kuin kumpikaan meistä, kun me ollaan sieltä tullut ulos. Siis niin kuin, että mitä ihmettä, hei, come on. Ja nyt kun julkinen talous edustaa 55% Suomen BKT:stä, siis tämä, joka siis ei ole tavoittele voittoa, vaan siis tämä, joka vaan on olemassa sen takia, että me pyöritetään tätä meidän himmeliä, esimerkiksi sotea, niin kuin me sote-esimerkistä nähdään, että se ensimmäinen asia, mitä rekrytoitiin, oli niin kuin sellaisia tyyppejä, jotka saa noin 300 tonnia liksaa vuodessa, ja hoitajista ei ole vielä tietoakaan, tai niin kuin mistään tekijöistä ei ole mitään tietoakaan, ja näitä päinvastoin on poljettu. 9-portainen hallintohimmeli sinne niin kuin sieltä pääjohtajasta, tai sote-alueen pääjohtajasta siihen ruohonjuuritason tähän keskiluokkaiseen työntekijään. Niin se on niin kuin se huutava huutomerkki siitä, että kannustimet on ihan pielessä. Kannustimet siihen, että saadaan aikaan enempää, parempaa, vähemmällä. Enempää, parempaa, vähemmällä. Kuuluu aikaisemminkin ton. Joo. Nämä kannustimet, niitä ei ole olemassa. Niitä olisi pakko olla olemassa julkisella puolella. Viimeistään nyt siinä vaiheessa, kun yli puolet Suomen BKT:stä on julkistaloutta. Siis tässä on niin paljon asioita, jotka on menossa niin fundamentaalisesti läskiksi ja niin kuin Suomessa. Ja vaikka pysyttäisikin vaan puhtaasti tässä taloudessa, niin se pointti on se, että tämä niin kuin kehityssuunta on niin kuin alaspäin. Tämä kehityssuunta on, että tämä laiva uppoaa. Niin miten helvetissä asiantuntijat, joilta kysytään, että synkistelläänkö tämä Suomen maassa vähän liikaa, niin voi sanoa, että hei, no, että just tällä hetkellä niin tämä laiva on vielä pinnalla ja se on vähän nyt kallellaan, mutta ei se mitään, koska viime viikolla oltiin vielä enemmän kallellaan. Että jos tämä se talous on nyt se iso Titanikki, niin tämä PISA-tulokset on se pikku Titanikki, mikä no se on se yksi vesitiivis kompartmentti siellä rungossa, joka on osasto, joka täyttyy tällä hetkellä vedellä. Niitä oli 9 siellä muistaakseni Titanikissa. Voi olla, että mä oon väärässä siitä luvusta. Mutta jos sanotaan, että niitä on 9, niin siellä on niin kuin Suomen peruskoulutus on se yksi osasto. Sitten siellä on sote-järjestelmä toinen, Sääntö-Suomi, joka tukehduttaa kaiken tekemisen täältä 3, verotusaste 4 ja niin kuin, tällainen niin kuin yhteiskunnallinen tendenssi, että me ollaan niin kuin käännytään aina valtion puoleen, kun joku ei luista. Se on niin kuin 4, 5, mikä tämä nyt oli. Ja no onhan näitä. Kyllähän tämä nyt tupottaa isommankin Titanikin tämmöinen. Niin siis tämä menee pohjaan tämä homma. Ja mä niin kuin Rahapodi, mä nyrkkäpöytään oikeasti. Mä ymmärrän, miten tämä artikkeli ja juttu niin kuin ylipäätänsä pääsi tapahtumaan, mutta mä peräänkuuluttaisin sitä, että niin kuin talouden ammattilaiset, niin kuin nämä Titanic-insinöörit, talouden ammattilaiset, niin nyt meillä on niin kuin yhteiskunnallinen vastuu
saattaa tämä kriisitietoisuus päivänvaloon ja niin kuin nostattaa sitä sillä tavalla, että me lopetetaan, että niin kuin pakotetaan päättäjät sellaiseen moodiin, että ne lopettaa sellaisen viilaamisen, sellaisen niin kuin, tiedätkö, että okei, että muutetaan tätä yhtä sääntöä niin kuin 0,08% johonkin suuntaan. Niinistöhän puhuu tällaisesta parlamentaarisesta ryhmästä, joka olisi niin kuin yli vaalikausien niin kuin juokseva niin kuin porukka, jossa olisi kaikista puolueista jotain väkeä joka ajaisi niin kuin Suomen talouden tulevaisuuden niin kuin hyvää, niin se on niin kuin, vaikka se nyt Niinistöltä tuli, niin oikeasti tämä olisi pakko pistää pystyyn. Siis aivan ehdottomasti. Ja sitten siinä olisi pakko järjestää niin kuin järisyttäviä ratkaisuja sille, että Suomeen saadaan ulkomaisten tekemiä suoria investointeja, niin kuin siis hehtaarilukemaltaan 100 tai 200 miljardin edestä niin kuin pian. Ja se tarkoittaa sitä, että se ei... Niin kuin, pian tarkoitatko tässä vuosituhannessa vai vähän aikaisemmin? Siis seuraavan 5 vuoden sisään. Okei. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy keksiä niin kuin kannustimia sille, että miksi joku Tesla tai Nvidia tai niin kuin mikä tahansa näistä supermenestyvistä yrityksistä se tekee sen seuraavan miljardi-investoinnin Suomeen. Se on vaan saatava. Me ollaan ehdotettu sellaista, että okei, käydään kysymässä heiltä, että millä te tuutte. Tehdään soppari, että jos me täytetään nämä teidän vaateet, niin sitten te kanssa tuutte. Ja sitten tehdään. Tämä on niin kuin se yksi angle. Eli mennään sinne, kysytään Muskista, mitä se vaatii, että SpaceXin seuraava niin kuin tukikohta on Suomessa, tai Teslan seuraava tehdas on, supertehdas, akkutehdas on Suomessa. Sano meille, mitä se vaatii, me tehdään tämä, ja me sitten kirjoitetaan sopimus, ja kun me toteutetaan nämä, niin te myös toteutatte sen 10, 50, 100 miljardin investoinnin, ja sitten mennään seuraavalle yhtiölle. Ja sitten kun tällainen investointi tulee, niin kun me ymmärretään, siellä joku myy maata, joku rakentaa sen tehtaan, sinne otetaan jengiä duuniin, ne voi tuoda ulkomailta Suomeen duuniin väkeä siltä osin, kun se täältä Suomesta ei löydy. Ihan sama, täällä alkaa tapahtumaan asioita, verotulot kasvaa, jada. Tämä on niin kuin vanha juttu. Sitten se toinen on se, että hei, että nyt kun EU on herännyt siihen, että kriittisten metallien saanti pitää sen osuutta niin kuin EU-rajojen sisältä pitää kasvaa, että me ollaan niin Kiinan riippuvaisia, Suomesta löytyy kaikkia näitä metalleja, niin sanotaan, että okei, tervetuloa tänne vaan tekemään niin kuin ympäristöystävällisesti tätä louhintaa, mutta ymmärtäkää, että mikään meidän metallista ei lähde rajojen ulkopuolelle ennen kuin se on niin kuin loppujalostettu, että se jalostusaste on tapissa. Sitten ne sanoo, että no joo, mutta kun eihän teillä ole mitään jalostuskapasiteettia tehdä sitä. Rakentakaa. Niinpä, tehkää investointi tänne. Rakentakaa sellainen kapasiteetti ja viekää täältä pihalle. Se käy meille. Sitten aina kaikissa hyvissä niin pitch deckeissä aina 3 bullettia, niin se 3. peräänkulutaan nyt sitten, että 3. me ollaan keksitty tämä käydään kysymässä, mitä se vaatii, että investointi tehdään sopimus ja sitten toteutetaan sekä investoinnit että ne vaateet, mitkä on esitetty. Sitten tämä kaivoskuvio. Niin todetaan, että joo, tulkaa tänne vaan, tervetuloa. Täältä ei lähde yksikään mineraali minnekään Suomen rajan ulkopuolella muuta kuin loppuun jalostetussa muodossa. Saa investoida tuotantokapasiteettiin, jalostuskapasiteettiin, tervetuloa vaan. Ja nyt sitten kuulijoilta se 3. ehdotus, mikä se nyt sitten onkaan, olisiko se rakennetaan tämä Suomenmaa täyteen ydinvoimalaa ja vedetään niin kuin, ihmisen kokoista kaapelia Saksaan, että me pelastetaan tämä maailman ympäristökriisi sillä, kun ne sakemanit ei osaa pyörittää niin kuin ydinvoimaloita, koska joku helvetin iso aivopiero. Niin myydäänpä sinne niin kuin sähköä heille niin kuin hanasta, laskutetaan, pistetään sellainen, että tänä vuonna niin me myydään 10 sentillä kilowattituntiin niin kuin sähköä teille. Ensi vuonna se onkin sitten 12 tai 8 tai mitä ikinä. Tosi hyvä vientituote. Mut siis meidän on pakko tehdä tämän tasoisia asioita. Meidän on pakko saada se parlamentaarinen ryhmä pystyyn. Jotta me saadaan se parlamentaarinen ryhmä pystyyn, asiantuntijat, talousviisastelijat täytyy olla yhtenä rintamana sanomassa, että tämä homma menee läskiksi, jos me ei aleta
tekemään tällaisia asioita. No, mutta hei, ja sitten vielä kun talousviisastelijat sanoo tällaisia asioita, niin kansankin alkaa ymmärtämään laajasti ja sitten poliitikoille tulee pakko niin kuin myöskin toteuttaa näitä asioita, koska jengi alkaa äänestää niitä tyyppejä, jotka ajaa näitä oikeita asioita läpi. Koska sitten kun me päästään tähän, niin tämä ei ole tällaista kivireen vetämistä. Tämä ei ole tätä, että keskiverto suomalainen tekee koko vuoden duuni jollekin niin kuin vaan hengissä pysyäkseen, eikä mitään kivaa. Muistatko silloin, kun me oltiin nuoria? 90-luvun lopussa, 2000-luvun alussa IT-huuma ja myöskin sitten ennen finanssikriisiä, siis täällä kaupungissa kun kävi, niin koko ajan jengi sai parempaa duunia, ne yleni niin kuin paikasta A paikkaan B, liksat tuplaatu. Kävelit vaan tuon Espan poikki, niin sä olit jo 2 kertaa vaihtanut duunipaikkaa siinä matkalla. No suunnilleen näin, ja siis kauhea pöhinä päällä. Nokia oli niin kuin ihan tapissa, niin kaikki, jotka oli Nokia-duunissa, niin ne oli niin kuin sellaisia, niin kuin, tiedätkö, kun joku Nokia tuli niin kuin johonkin kotibileisiin, niin se paikka vähän hiljenee. Toi on Nokia-duunissa. Joo, se on niin kuin, ja sitten ne oli kaikki aina tosi vakavan näköisiä ja suoraselkäisiä siellä ja kertoi, joo, näitä hyvin menee, mä kävin just maailmalla. Ja ne optiot, ne henkilökuntaoptiot, ne laukee kohta tuossa. Joo, ja siis oli sitä ja oli tätä ja kolmatta. Ja jos ei sua niinku joku duuni kiinnostanut, niin sä vaihdot duuniin. Tätä nykyään, niin siis sä pidät kynsiin hampaan kiinni siitä duunista, että sä pystyt olemaan sen vuoden duunissa, jotta sä pystyt maksamaan ne, niin kuin sun hengissä pysymisen. Ja siltikin valtion koneisto huutaa, että lisää fyrkkaa tarvitaan, koska... Mä oon paljon miettinyt, että oliko tämä Nokian juttu, tämä 10 vuoden tämmöinen kukoistus käytännössä, niin oliko se Suomelle onnenpotku vai tämmöinen kuolemansuudelma? Niin. Ja mä en ole ihan tullut vakuuttuneeksi. Mä voisin ihan hyvin niin kuin allekirjoittaa, että se tietynlainen kuolemansuudelma, koska me oltiin niin kuin ihan yhden firman, niin kuin, yhdestä firmasta kiinni niin kuin riippuvaisia ja me ei olla, niin kuin me ollaan edelleen viedään puuta ja sellua ja niin kuin mitä ikinä ja me ollaan niin kuin ihan siis agraariyhteiskunta vielä niin kuin tässä siinä aikana, kun koko muu maailma on vetänyt niin kuin porhaltanut oikealta ja vasemmalta ohi ja nyt me tarvitaan, nyt se on näin, että me ollaan fiksua kansaa, meidän koulutustaso on hyvää, meillä on hyviä tyyppejä täällä, niin kuin poliittisen värinkarttaan katsomatta, täällä löytyy viisautta, ymmärrystä, tekemisen kapasiteettia. Nyt meidän täytyy nöyrtyä siihen, että meidän täytyy rohmuta, haalia ulkomaisten tekemiä investointeja Suomeen. Se on se nopein, se on niin kuin se mäkistart, tai siis niin kuin se kun akku on vähän tyhjä autosta, niin se on se jump starter, joka iskee siihen niin paljon tehoa siihen starttimoottoriin, että se auto lähtee liikenteeseen pelkästään sillä. Sähköautot, toimiko se siihenkin? No sekin vielä. Nyt voi olla, että ei tätä nyky-Suomeen saakkaan niin helpolla sitten mäkistartattua, mutta tämä nyt on se ongelma, että me pitäisi nyt olla joko sitä mieltä, että meidän tyyppiset asiantuntijat, niin kuin Rahapodissa, ne on oikeassa. Joo, tai sitten ne toisen tyyppiset sanoo, että no worry, be happy. Joo. Mua henkilökohtaisesti, kun mä sitä kahlasin sitä artikkelin läpi, niin mua pisti miettimään sitä, että ettei tässä nyt vaan ole joku agenda taustalla. Onko niin, että asiantuntijoita on paljon suurempi määrä, mitä on haastateltu tähän juttuun? Niin. Annat vääriä kommentteja, et pääse lehteen. Niin. Eli tässä nyt vaan niinku pusketaan sitä, että ei puhuta niistä aiheista, mitkä on ikäviä, vaikka pitäisi puhua. Ehkä Suomen pitäisi vaan niinku todeta, että tämä 15 vuotta tätä taaperusta nyt pikkuhiljaa riittää. Nyt vaan riittää. Täys mutta se pitäisi ihan kollektiivisesti olla siinä. Kaikki samassa veneessä. Se Titanic on tuotu nyt sinne takas telakalle. Ne osastot, ne on jotenkin ihmeellisesti saanut paikattua. Ja nyt me lähdetään tässä uudestaan liikkeelle, mutta ei lähdetä sitä pohjoisille alueelle, missä on niitä jäävuoria. Lähetetään se johonkin muuhun suuntaan, missä on se kova kasvu tarjolla ja riskejä vähemmän. Kyllä. Jotain muuta pitäisi keksiä. Mutta pakko sanoa vielä tässä muutama kommentti tähän listaan. Niin nyt kun me ollaan siinä tilanteessa, että
NATO, Venäjä, niin sekään ei helpota tätä tilannetta välttämättä. Silloin kun lyötiin nyt rajat kiinni, niin meillä oli aika aktiivista kauppaa Venäjän kanssa, siitä lähti vissiin 5 miljardia BKT:stä pois. Ei ole mitään havaintoa, miten se saadaan takaisin. Se, mitä tuli lisää sitten, niin saadaan itse maksaa nyt se 1300 kilometrin raja-aita tuohon. Se ei lisää BKT:tä käytännössä muuta kuin velkavetosella hetkellisesti. Vähän sama kuin rakentaminen jossain tämmöisessä pääkaupunkiseudulla. Plus sitten, että nyt joutuu tilaa paljon pommeja Jenkeistä, Israelista, jotain ilmatorjuntajuttua. Nämä on käytännössä ulkomaan kauppa. Nämä ei kasvata Suomen tekemistä yhtään mitään muuta kuin lisää vaan tätä velkalastia. Et jos haluaa tehdä helpon tähän sotilaalliseen varautumiseen liittyvän jutun, niin se on ne Ottava jalkaväkimiinat, mitkä pitäisi ottaa niin kuin irtautua sopimuksesta ja ottaa uudelleen käyttöön. Ne on vissi jossain varastossa vielä, niin sen tyyppisiä ratkaisuja. Mutta kaikki tämmöiset ratkaisut on tosi vaikeita. Ei tämä niin kuin helppoa, mutta voisiko se nyt se hihojen kääriminen viimeinkin ja tarttuminen tähän. Jos muistatte vielä... Nopea kommentti. Niin, koska siis niin kuin tavallaan ulkomaisten silmissä, niin se, että me ollaan NATO-maa, niin jos aikaisemmin koettiin maariski aika moiseksi, kun katsottiin karttaa ja todettiin, että me ollaan niin kuin tällainen keinotekoinen raja vedetty tuohon niin kuin Venäjään päin niin kuin, kartassa, 1300 kilsaa ja toinen Venäjä on niin kuin ihan arvaamaton. En mä nyt ainakaan Suomeen lähde duuniin tuomaan perhettä sinne. Eihän sieltä tiedä, miten siellä käy. Ja nyt kun me ollaan NATO-jäsen, meillä on kaikennäköisiä yhteistyösoppareita suoraan Jenkkilän kanssa, että me ei olla lirissä, vaikka NATOakaan ei olisi, niin se pienentää sitä niin kuin ulkkareiden kokemaa maariskiä, joka on siis helkkarin tärkeä niin kuin suorien investointien osalta, mutta myöskin niin kuin tekijöiden osalta, että me saadaan tänne. Että jos me annetaan sen rekrytointipassi sille Teslalle, jos se investoi tänne 100 miljardia, niin nehän sitten tuo sen oikeanlaisen porukan tänne ja se hoitaa se koko homman meille. Ja ne myös tulee. Kukaanhan ei siis voi pakottaa ihmisiä tulemaan Suomeen, mutta ei tarvitse pakottaa välttämättä, kun nyt tämä maariski-asia on niin kuin pienempi. Ja sitten on niin kuin yhtä lailla hyvä muistaa se, että niin kuin armeija marssii vatsallaan, ja sodat voitetaan taloudella. Eli jos joku on niin kuin painavasti sitä mieltä, että tulevaisuus on tosi synkkä ja ainakin uskottavuuden niin kuin osalta, niin jos meidän pitää niin kuin vielä niin kuin syventää sitä pelotetta, että tänne ei kannata tulla, koska tänne tulemalla niin ei saa mitään, joka maksaa niin paljon kuin mitä se maksaa, kun tänne tulee, senkin takia totta kai meidän pitää saada talous kondikseen, koska niin kuin me tiedetään, niin jos talous on kuralla, niin millä sä sodit? Niinpä. Tällainenkin pointti. No sit vielä hei, kello tikittää, mutta pakko sanoa, että joku aika sitten niin puhuttiin siitä, että onko Suomi Kreikan tai Italian tiellä. Tarkoitti sitä, että niin oikein tosi velkaantunut ja sitten jossain vaiheessa joku EU tulee siihen väliin ja ottaa haltuun tai joutuu eroon EUsta ja kaikkea muuta. Okay, no sanotaan, että sen jälkeen Kreikka päässyt hyvälle trackille sitten. Ne on tehnyt pakon edessä uudistuksia. No, ja toinen juttu, että Italia, en tiedä, onko tehnyt mitään uudistuksia, mutta ne on niin kuin ymmärtänyt, että otetaan sitten elvytyspaketteja muilta, että pistetään niin kuin muut maksamaan tämä, niin ne on saanut jollain tavalla homman haltuun. Nyt on se, että tuleeko sitä seuraavana kirosana, että Suomen tie. Suomen tie voi olla semmoinen, että muita maita pelotellaan sillä, että hei, tehkää jotakin, tai te joudutte Suomen tielle. Siis että tämmöisen ihan niin kuin holtittoma 15 vuoden pyörämyrskyyn, mistä ei kukaan pääse irti. Siis ollaan tällaisia kuolleita kaloja vaan koko porukka ja mennään puron mukana, että eikä tehdä mitään. Niin, me luvattiin teille mustaa magiaa ja tässä nyt oli sitä koko jakson täydeltä. Joo. Tässä nyt ehkä loppukaneettina, teidän täytyy itse miettiä sitä, että hei, ootteko te jollain tavalla tässä mukana, mutta tosi vaikea olla mukana, jos tämä niinku ylin leijeri tästä Suomen yhteiskunnasta ei ole tässä sitten, että ei ole mitään niinku Titanikin kapteeni, jolla on sitä kriisitietoisuutta, joka halusi tehdä ne viimeiset muuvit ennen kuin jotain vielä voidaan tehdä. Toinen vaihtoehto on sitten, että oot mukana tässä, ei hirveän hyvin mene, oot se sitytorppari, pistät sen strutsina vaan pään pensaaseen ja go with the flow ja unohda koko homma. Mutta se, mikä tässä mainittiin tuossa jutussa, niin siellä oli myös se, että se säästämisaste
oli noussut, tarkoittaa sitä, että sinä ja kaltaises, ne on alkanut säästää nyt sinne pahan päivän varalle. Se on se, mitä sinä voit tehdä, jos et sä pysty koko Suomeen pelasta nyt ainakin itsesi. Juuri näin. Ja olla ekana siinä pelastusveneessä, koska pelastusveneitä ei riitä kaikille. Näin se menee, mutta toivottavasti tykkäsitte tämmöisestä mustasta magiasta. Katsotaan, eksytäänkö me tälle samalle linjalle seuraavissa jaksoissa vai paistaako kevätaurinko myös meidän studioon? Joo, ja ehkä sellainen niin kuin tarkennus tässä, että tämä musta magiahan ja mustuus ja synkistely, niin eihän tämä sitä ole, vaan tämä kysymys on siitä, että mikään ei muutu ennen kuin me tunnustetaan tosiasiat. Ja nyt olisi pakko alkaa muuttumaan. Ja aloitetaanko nyt siitä, rakkaat superiasiantuntijat, että aletaan kertoa ja rummuttaa sitä, että nyt on pakko alkaa tehdä isoja muuveja niin, että meillä kaikilla on kivempaa. Koska jos me heti kun tämä kriisitietoisuus on olemassa, niin silloin siihen voidaan tehdä asioita. Ja tämä on niin kuin mun näkemyksessä se positiivinen asia, että mä oon iloinen siinä päivänä, kun kaikki huutaa, että nyt on pakko tehdä jotain, koska se tarkoittaa sitä, että silloin aletaan myös tekemään. Tällainen hyssyttely on siis itsensä huijaamista, älyllistä epärehellisyyttä ja tällaista niin kuin vastuuttomuutta kaiken kaikkiaan. Niin. Ja vielä sekin, että jos katsotte ympärille, no joo, okei, tämä oli vähän niin kuin synkkää tämä Rahapodin-jakso, mutta että hyvinhän meillä menee, kun katsoo, että valot palaa Helsingissä ja Turussa ja Tampereella ja näin poispäin. Ja mä saan 30% mun asumuskustannuksia kaupungilta ja sitten me saadaan niin kuin niitä lapsilisää ja muita tällaisia asioita. Asiat on ihan ok. Niin se pointti on se, että me mennään velaksi. Ollaan menty jo 15 vuotta velaksi. Niin yksityisellä kuin julkisella puolella. Tämä meidän elintaso, mikä meillä tällä hetkellä on, niin se mennään, sillä se synnyttää velkaa. Niin jos me halutaan ylläpitää tämä kuvio, niin tämä kelkka, tankkeri, Titanic on käännettävä. Aamen. Wow. Okei, tämmöistä tällä viikolla. Palataan asiaan taas ensi viikolla. Kiitos. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.